Oho. Voi mikä sakea sumu. Minähän tiputan kuivaa nahkaa kuin mikäkin lisko. Onks tää nyt se Silent Hill? Nimeni on Värisevä Ville. Olen ammattisteppaaja ja siksi työtön. Tittäjä! Varokaa koiraa. Koira! Tämmönen isällinen äidinvaisto sanoi, että jokin ei ole ihan kunnossa tässä takakujassa. What is this? Verta Ville! Alastomat myyränpojat! Poikani! Viimeinen kerta, kun syön ketsuppia ja sinappia sekasi. Tulee karmivoima oloinen ruokakooma. Hyvää Halloweenia kaikille! Rouva animepoliisi, ei teillä olisi yhtään botoksia. Älä harkitsekaan kuristamistani, random mies. Kaulani on niin paksu, että usko pois, sormesi eivät yllä siihen ympärille. Tyyne puusti sen veitsi! Oho! Siellä oli nahkahiiri. Tämä on yhtä paineesta, minä olen vaan turisti. Myönnettäkö niitä kauhuturisti, minä halusin pelottavan elämän. Aset käteen! Minua ei kiinnosta, kuinka sukupuuton partaalla dinosaurukset ja lentoliskot ovat. Tästä nyt jos ottais kuvan, niin ei kyllä kotipuolessa kukaan uskoisi. Mitä pentuja! Harry Masonia näyttelee muuta 10 eri ihmistä. Tämä kuva. Olen minä. No niin, lakataas kiusaamasta Harryä. Hänellä on ollut vaikea elämä. Plastiikkakirurgia onnettomuus ei ole naurun asia. Uskollinen ruosteen ruskettama taikavarpuni näyttää, mihin ilman suuntaan minun on suunnistettava. Tuonne. Tämä on koiran koppe. Täällä tosin ei ole koiria, vaan karvattomia hyenoja. Tettukovni. Tästä kaupungista tulee hyvin vahvat Twin Peaks ja Kouvola-vibat. Mitä?! Mitä sä kävelet siinä? Luet sä luas ihminen, hä? Sinä olet vereslihanen lintu. Evoluution aika meni sult sivusuun jo. Evoluutiomies. Pines. Tietääkös mikä on Silent Hillin täydellinen vastakohta? Melukylä. Haloo? Naapurit hyvät. Teilläkö siellä on kuoroharjoitukset? Pitäisin nollakalori grillipileet. Terveysjuomia kaikille. Kiinnostaisko tulla? On hieman yksinäistä. Jos sulta loppuu punakynästussi tälle opettajalle pro-tippinä, niin käyttäkää omaa verta. Se ainakin vie pointin perille, niin kuin että olet tehnyt kamalan virheen, lapsi. Pisatestit laskee, oppilaat on kaljurottia, pojat housut jalkaan, jumppatunti on ohi. Uskokaa tai älkää, että tämä on hyvin, hyvin metaforinen peli. No, sä halusit nähdä pihalla koulun jälkeen. Et nyt rupee laistamaan tästä. Niin makaa kun petaa, Einari. Piano putsle! Ei näitä tarvitse muistaa ulkoa. Pidetään suanha kunnon ukko noa. Ukko noa, ukko noa, oli kunnon mies. Kun hän meni saunaan, laittoi päänsä naulaan. Ukkonoa, ukkonoa, oli kunnon mies. Täällä on saatana kissa! Ala-asteen musatunneilla vedetään progressiivista heavy metallia. Alkaa käydä aika ahdistavaksi tämä arkkitehtuurikin. En viihtyis näin monotonisesti sisustetussa mestas kyllä sekuntiikaan. Voin kyllä kertoa, että jos pitää pirteistä, värikkäistä ja valoisista asioista, niin Silent Hill saa kyllä viralliseen Harry Masonin Mason-leiman, että en suosittele tätä lapsiperheille lomakohteeksi. Jos et haluat, että jälkikasvu menee hukkaan, niin älkää ehkä tulko tähän mestaan.